Mediaprojektin valmistautuminen sujui erinomaisesti. Läpivienti oli sujuvaa ja nopeaa ja se yhteistyö siinä matkan varrella oli selkeätä kaikin puolin. Ideointi oli suoraviivasta, tuoden mukanaan uusia näkökulmia ja hyviä viestintästrategioita. Meidät pidettiin tosi hyvin ajan tasalla ja semmoinen selkeä turva ja tukikohta myöskin sparrauksen näkökulmasta. Jos mietitään ihan tätä projektin tavoitetta, niin päästiin jopa paremmiin tavoitteisiin, mitä oltiin voitu ajatellakaan, eli pääuutisiin asti. Tämä yhteistyö paransi JLL:n näkyvyyttä ja tunnettuutta markkinassa.